mis tahes sukulaskeele tundmine tukevat inimese enda hoimoidentiteetti. Looduses saame ikka rääkida nii, et palju mõistava. Kunagi eles rubliko karvake karu ja jänes. Jänes jooksis kiiresti, kui karu on alati metsa kuningas. See on Tapio oma männiedärga. Sitten vähän etevästä Otavasta, siinä vähän etevästä Otavasta Tapiosta Tarhoinensa. Sitten siirrytään lähinnä Norjassa ja Ruotsissa puhuttuun tunturisaameen, kunnes vaihdan suomalaisempaan korvaan tutumman kuuloiseen järvisaameen. Tunnistatko, kun vaihdan saamesta toiseen? Luontu, jappotat kaunomin sistä, jos mii haalidit, tai mä oet.